Minkälaiset terveiset lähettäisit Suomen seuraavalle hallitukselle? No varmaan se, että tämä mieletön leikkauspolitiikka on nyt ohi. Eli enempää ei voi leikata ei työntekijöiltä eikä myöskään muilta ihmisiltä. Nyt on ihmiset ollut todella epävarmoja siitä, että mikä heidän tulevaisuus on. Talouskasvua ei saada leikkaamalla. Epävarmuus ei luo talouskasvua. No niin, kiitos. Minkälaiset terveiset sinulla olisi Suomen seuraavalle hallitukselle? Suomi kaipaa sosiaalista oikeudenmukaisuutta ja siihen tulee seuraavan hallituksen kyllä täysillä panostaa. Tämän hallituskauden aikana, kun on tämä heikoimmassa asemassa olevat joutuneet kantamaan tämän taloudellisen vastuun tästä tämänhetkisestä tilanteesta, niin nyt laitetaan seuraava porukka kyllä tähän vastuuseen myös. Minkälaiset terveiset sinulla olisi sitten Suomen seuraavalle hallitukselle? Mulla on semmoiset vahvat terveiset, että Suomi ei ole osakeyhtiö ja että talous on ihmisiä varten, ei ihminen taloutta varten. Hyvä ja ytimekäs. No niin, eli minkälaisen viestin haluaisit lähettää Suomen seuraavalle hallitukselle? No, toiveena olisi tietenkin, että erilaisten tukien palauttaminen, muun muassa nyt huonona uutisena tuli tämä, että kuntoutustuki loppuu ja itse on siitä aikanaan saanut paljon apua ja varmasti moni muukin, niin toivoisin, että se palautettaisiin nyt, jos se kerta poistuu. Suojaosien palauttaminen ehdottomasti. Ja mä toivoisin, että seuraavalla hallituskaudella niin kun keskityttäisiin ympäristöasioihin, luonnonsuojeluun paljon enemmän ja eläinten oikeuksiin. Sitä toivoisin. Hieno viesti. Minkälaiset terveiset lähettäisit Suomen seuraavalle hallitukselle? Minun mielestäni sotilasmenot, nämä puolustusmenot on ihan liian suuria, että niitä pitää leikata rajusti. Miljardikaupalla voisin sanoa. Siinä on hyvä yksinkertainen viesti. Kiitos. Minkälaiset terveiset haluaisit lähettää Suomen seuraavalle hallitukselle? Pitäkää huolta siitä, että jokaisella olisi oikeasti varaa elää elämisen arvoista elämää. Lyhyt ja ytimekäs viesti. Minkälaiset terveiset haluaisit lähettää Suomen seuraavalle hallitukselle? No siis viime vuonna mä sain turvapaikka Venäjältä ja Suomi on itse asiassa ainoa kotini, josta rakastan ja toivon, että tulevaisuudessa se on vielä rakastava ja reilua paikka meille kaikille siitä riippumatta, mistä ne ovat ja kuka ne ovat. Minkälaiset terveiset haluaisit lähettää Suomen seuraavalle hallitukselle? No seuraavalle hallitukselle se, että nykyinen on voimakkaasti leikannut sosiaaliturvaa, niin ehdottomasti pitää tehdä korjauksia siihen, että ihmisten perustoimeentulo ja ylipäätään elämisen edellytykset palautus, että se on se kaikista tärkeä. Ja sitten työelämään liittyviä heikennyksiä on tehty myös paljon, niin niitä pitää ruveta perumaan takaisinpäin ja sitten ylipäätään niin meillä on siihen mahdollisuutta, meillä on siihen kyvykkyyttä ja varraakin, että siltä osin korjausliikkeitä välittömästi tekemään. Minkälaiset terveiset haluaisit lähettää Suomen seuraavalle hallitukselle? Seuraavalle hallitukselle haluaisin lähettää semmoiset terveiset, että muistakaa meidät rajaseudun asukkaat kanssa, että panostakaa tänne Itä-Suomeen myös. Että nyt on pari edellistä hallitusta ollut tätä Itäisen Suomen ohjelmaa ja oli siellä se Brumanikin oli vetämässä jotain komissiota, mutta mitään konkreettista käytännössä ei ole tapahtunut, niin jotain nyt ihan oikeasti sijoituksia tänne ja jonkunlaista panostamista. Minkälaiset terveiset haluaisit lähettää Suomen seuraavalle hallitukselle? No sellaisia terveisiä, että viettäisiin kaikki mukana, pidetään huolta toisistamme ja että enemmän osallistetaan myös meitä hyvätuloisia tämän laskun maksamiseen. Puolustus on tärkeää ja se nielee tällä hetkellä paljon rahaa, mutta että ei unohdeta sitten ihmistä näissä kustannuspaineissa kuitenkaan. Kiitos. Ja minkälaiset terveiset sinulla olisi Suomen seuraavalle hallitukselle?
Minä toivoisin seuraavalta hallitukselta vähemmän vastakkainasettelua. Suomalainen yhteiskunta on aina perustunut tällaiseen kompromissiin ja puhalletaan yhteen hiileen. Toki on tätä oikeista ja vasemmistoa jakaumaa, mutta kaikkien pitäisi ymmärtää, että yritämme puhaltaa yhteen hiileen ja parantaa tätä suomalaista yhteiskuntaa. Ja sama pätee minusta myös näihin työmarkkinoihin, että minä olen aina pitänyt siitä, että sekä työnantajat ja työntekijät saavat jotain näissä sopimuksissaan, että ei ole vain yhtä puolta suosivaa, koska se myrkyttää ilmapiiriä ja katkeroittaa mieliä. Minkälaiset terveiset haluaisit lähettää Suomen seuraavalle hallitukselle? Aikamoinen sekasotkuhan heitä odottaa, että onnea matkaa ja tehkää erilaista politiikkaa kuin tämä Orpo-Purran hallitus. Minkälaiset terveiset haluaisit lähettää Suomen seuraavalle hallitukselle? Koittakaa pelastaa meidät. Yksinkertainen viesti. Eli minkälaiset terveiset haluaisit lähettää Suomen seuraavalle hallitukselle? Meidän täytyy tehdä toivon politiikkaa seuraavalla hallituskaudella ja sitä mä teen parhaani myöskin meidän eduskuntavaaliehdokkaana, että Vasemmistoliitto tulee tekemään suuren vaalivoiton ensi kevään vaaleissa ja tähän hallitukseen mukaan pääsemään tekemään toivon politiikkaa, semmoista politiikkaa, mikä pitää huolta kaikista, ei harvoista, ja tarjoaa meille ratkaisuja Suomen jälleenrakentamiseksi ja meidän suunnan ottamiseksi sellaiseen hyvinvointivaltioon, joka aidosti pitää huolta jokaisesta. Antaa niin vapautta kuin myöskin vastuuta, mutta se edellyttää sen, että jokainen kokee kuuluvansa tähän yhteiskuntaan, me puretaan eriarvoisuutta, me vahvistetaan yhdenvertaisuutta ja meidän yhteisöllisyyttä ja sen kuuluvuuden kokemusta. Ja kaikki nämä yhdessä, riittävä toimeentulo, työllisyys, puhdas luonto, meidän oma kulttuuri ja kaikki tämä upea asia, mitä meillä täällä Itä-Suomessa ja Savo-Karjalassa on, niin niitä meidän pitää vaalia myöskin seuraavassa hallituksessa. Kiitos.